No niin, okei. Laukut on asennettu ja on kyllä sopusuhtaiset nuo laukut tähän pyörään. On kyllä mun mielestä sopii tosi hyvin. Ja laukut oli edulliset ja asennuspaketti oli parikymppiä. Eli ne kielet ja mutterit, pultit. Niin. On kyllä hyvä, eikä tuu ilmavastusta niin paljon. Vaikka yksi kaveri oli kyllä aikoinaan Saksan autopaanalla Ducatilla veti 180 emäntä kyydissä sivulaukut ja näin, mutta maksimi on 120. On kyllä hyvä. Tosiaan edulliset oli laukut, että 70 ja ne lisäosat siihen, millä sä et on asennettu, ne oli parikymppiä. No, on kyllä tyytyväinen. Sellaista. Jatketaan.